läpi. Okei, sieltä syöttöpaikkaa, saakin pallon jalkansa. Taistelee Stonesin kanssa pallosta, mutta tässä nähdään. Loistavasti pelaa kyllä tuossa ahtaisessa paikassa. Mosta Hiagubi eikä anna John Stonesin riistää palloa. Ja saa hankittua myös sitten vapaa potkun Suomelle. Kyllä tätä Mosta Hiagubin pelaamista on ilo kyllä katsella. Melkoinen tuhkimo tarina. Kyllä. Hänelläkin myös, jos miettii, että Berahino Burundista, niin sama sitten afganilaistaistainen Jakubi 12-vuotiaana Suomeen. Ja hakee suoraan, ratkaisua on ratkaisua! Aika huikea ratkaisu Mosta Hiagubilta ja Suomi siirtyy 1-0 johtoon. Ai ai, että tekee nannaa! Hiagubilta maaginen ratkaisu ja Butland aivan hölmistyneenä. Ei voi tälle mitään, lähtee hakemaan keskitystä ja se kostautuu. Kyllä. Aika se lähtee niin arvioimaan, minne Jakubi aikoo laittaa keskitystä. Että tämä näyttäisi olevan pilkun kohdalla joko ennen kuin paperissa lähtee liikkeelle. Sen jälkeen Alhon syöttö. Se ei löydä Tim Väyrystä. Carroll. Kane. Tämä nosto, se menee suoraan Laamilla. Laamilta kuitenkin heikko ensimmäinen kosketus. Tilanne jatkuu Englannilla. Kane lähtee puskemaan sitä eteenpäin. Pystyy pitämään pallon. Zaha, nyt on vaara paikka ja Berahino tasoittaa yhteen. Vähän hauska tehdä paitsiolta. Saida Berahino, hän jatkaa maalitehtäilyä. Toinen ottelu ja toinen maali. Hän on alle 21-vuotiaana maajoukkueessa. Ehkä vähän varkain pääsi syntymään tuo maali. Kyllä, että siinä on saatu katki tuota hyökkäystä. Ja siinä oikeastaan useampikin katsinkappailu hävittiin ja lopputus oli tämä sitten. Ei Oroselle kyllä mitään mahdollisuuksia tuossa enää pelastaa maali. Näin kun 67 minuuttia on pelikellossa, Saido Berahino tasoittaa ottelun yhteen. Tämä pieniä ennusmerkkejä tuossa aikaisemmin oli jo ilmoilla, mutta pitkä eteenpäin sinne Väyryselle ja jälleen kerran Väyrynen hoitaa Alho. Heikko pudotus nyt häneltä siihen suoraan englantilaisista pelaajista Ameobille. Ameobi yrittää pelata linjan taakse Berahinolle, mutta hyvin tämä lukee Thomas Laam. Mitä ihmettä tekee Andre Winston? Punainen kortti, kyllä! Täysin oikea tuomio! Käsittämätön ratkaisu Englannin kapteeni Andre Winstonilta. Hän potkaisee maassa makaavaa Tim Väyrystä ja aivan käsittämätöntä pelleilyä kyllä Winstonilta tässä tilanteessa. Ja tämähän meille suomalaisille kelpaa. Siinä tuli pieni musta hetki näköjään Winstonille ja päätti tehdä oman ratkaisun sitten. Meni Liverpool-pelaaja päässä ja pahasti. Jopa mykistävän tyhmä ratkaisu tuossa tilanteessa. Kyllä. Itselle ei tulisi ikimaailmassa mieleen potkaista toista, joka on maassa, mutta muutama kerran vielä siinä. Ei siinä Väyrynen näytä mitään tekevän. No. Ehkä se ei ollut niin kuitenkaan kova potku, mutta jälkeen peliä kuitenkin. Se näytti kyllä aivan selvältä potkulta alusta, ja joo, kyllä pieni kopahduskin kyllä, kuului. Kyllä. No. Tämä tekee varmasti Suomelle hyvää nyt. Että pakko Teemu kuitenkin muistuttaa, ikävä.